Saaksesi huippukuntoon. Hyvin sekoittuva laktooston valkuaisvalmiste varmistaa harjoittelusi onnistumisen. Lue lisää Valion kehittämästä tuotteesta lokakuun Bodaus-lehdestä. Bodaus-lehti on tarkoitettu kunnostaan ja ulkonaistaan huolehtiville ihmisille. Se kertoo lukijoille kaikki tärkeimmät kuntoiluun liittyvät asiat. Postaama kuntotieto lähteesi lähimmästä lehtipisteestä. Thank you.
And then we go into the pose down, which is round four, where the top five come out. Again, they put through the quarter turns, the compulsories, and then they just pose, trying to outdo one another on stage, and the judge just selects the man who he feels at that moment is the best. And if we can have some pose down music, let's pose down. First place, $12,000, the winner, Lila Brada. Tämä oli heille kauden viimeinen kilpailu ja he kaikki halusi jäädä mieliin voittajana, joten kaikki kilpailijat oli erittäin kovassa kunnossa. Ja kilpailu sukankin puoli hyvin. Meillä oli katsojia, maksaa näitä katsojia noin 3000. Me oltiin siihen määrään aika tyytyväisiä. Julkisuutta saatiin paljon enemmän kuin koskaan ennen on kertomuskilpailulla ollut. Koska saatiin tästä näinkin hyvät kokemukset ja yleisö ei pettänyt meitä huolimatta määrätynlaista mustamaalauksista omien joukkojen taholta, niin kyllä meillä on kova hinku järjestää myös ensi vuonna ja me ollaan saatu alustava lupaus siihen. 65 000 markkaa. Winner of the special prize, Lila Brada.